No niin, ja pelaaminen jatkuu taas täällä Furiami. Samaa niitä. No, näkee säniti täynnä. Nyt voi tää syödä. Mä nyt ihan hirveästi saa tätä kultaa täällä. Kun... No ei se, sitä nyt onneksi... Se ei ole semmoinen hengenhätä tuote kuitenkaan. Mut nitre on kuitenkin 26 nyt. Joo. Lähden tulee täältä nyt takaisinpäin. Lähet koska... tulee. Koska tota... Me ollaan muutenkin aina vähän hukassa, että milloin ne vaihtuu ne vuoden niin. Ajat. Mitä? Se on kyllä paljon näkynyt niitä heinän tai niitä oksanuppeja. Niitä ei muuten ole näkynyt. On niitä puita, jotka tiputtaa niitä, mutta en mäkään muuten nähnyt niitä oksia. Jossain kaukaisuudessa. Kohta tulee pimeätä. Näistä kentistä puuttuu aina joku elementti. Jos on jotain, niin sit jotain muuta ei oo. Ja sit on niinku hyvin vähän. Yli 2-3. Niin. Tehän tuolla toisen ison niinku ton suon tai ton suoalueen kohdalla, kun sielläkin on alhaalla joku tällainen aavikkoalue, niin onkohan siellä jotain? Voi hyvin olla. Siis kyllä siellä varmaan jotain on, mutta siis jotain sellaista hyödyllistä. Niin. Kone, mitäköhän toi ukkosen johdatin vaati? Sain tutkin senkin tässä. Senkin tarvii muistaakseni kultaa. Joo, 4 kultaa, 1 sijoittu kivi. Se veisi meidän kullat puoleen väliin, mut niinku... Mut tota, onks se toinen flingonaatio tehty? Oh. Sit sen voi tehdä. Okei, mä teen. Puolesta. Mä en halua, että meidän jutskat menee sen takia. Okei. Menehän nyt yö taas siltä. Ihan kuin käskyt. Niin, taas. On kyllä aika hyvä. Ah, nyt meillä on ukkosen johdatinkin. Mä yritän täällä kokata marjoja pois, kun ne menee aina huonoksi. Joo. Ja kun niitä marjoja tulee yleensä ihan älyttömästi aina. Niin. Vaan hirveästi kerätään niitä marjapensaita sinne. Ne on ihan hyvää ruokalähe kyllä. Niin vaan tulee kerrallaan aika paljon, niin pitää tehdä. Mutta ei se silleen haittaa, kun meillä on nämä jääkaapit, niin se ei silleen haittaa tehdä niitä annoksia valmiiksi. Ei, ei haittaakaan. Tämä olisi eri asia, jos meillä ei olisi jääkaappia. No vähän kyllä ärsyttää, kun niitä oksapippuja ei ole missään, siis niitä istutettavia. Mm-hmm. Täällä on kyllä aika paljon näitä tippuneita oksapippuja. Mm. Päälle, että se on vähän niinku se meidän tän kentän kirous, ne tikut. Voi olla. Et aluksi näytti, että heinätkin olisi semmonen, mutta me nyt ollaan saatu heinää. Mm. Tää nyt
nyt ihan kivasti kuitenkin on näitä oksia, niin kuin, että mitä voi kerätä. Mm-hmm. Okei, 36 näitä tippuja. Kyllä niitä nyt on onneksi jonkun verran kyllä niin kuin, niitä, jotka tiputtaa maahan niitä. No, näähän mähänkin ei ole nyt lähtenyt liikkeelle. Hämppiä. Tästä ne ei nyt nirhaa tota Chesteriä. No, kunhan nopeasti vipelät, niin kyllä se Chesteri seuraa. Kyllä se aika monta iskua saa kestää Chesteri. Kyllä. Meillä saa aina iskuja jossain vaiheessa. Nämä häkkien seassa on vaan pakko vipeltää aika nopeasti, ettei itse antaa make. Ne on sit vielä vihaisia ne pupperit. Ihan hyvä, että sanoit. Siinä jos on suoraan nyt syviin. No mä ajattelin, tuli mieleen, että niin sanonpa nyt ääneen. Mun olisi periaatteessa pitänyt se niinku hokastakin, mutta... No, mutta keskityn nyt vaan siihen, että minä pääsen peisille joskus. Nimenomaan, ja kun sä just keskityt niihin hämähäkkiin ja tällaisiin näin, niin sit ihmekään, jos sä nyt ihan joka ikisen heti pystyt keskittymään. Ota siitä itselle annos, jos haluat. Voisi ottaa kyllä. Kiitos. Niin, haluutko tämän kukkapannan? Miksikäs ei. Mä voi antaa sen nyt sulle, kun ne jääkaapit on edessä. Thank you. Chesterissä on sitten niitä kutaa kolme ja niitä istutettavia. Nyt mä otan ne istutettavat yskät sieltä pois. Ota parempiin talteen. Konen, pystynkö mä tekemään lisää ansoja? Haluan tehdä tähän paljon ansoja. Sitten ei tietysti tule niitä sammakoita yhtään, kun varautuu. Niin tietenkään. No silloin yhdessäkin pelissä, että kun mä olin tehnyt hirveän arsenaalin niitä ansoja niin kuin peissin ympärille, niin ei tullut yhden yhtä sammakkoa. Ei tullut. Se on niin kuin joku laki. Varaudun, niin sitten ei olisi tarvinnut varautua, mutta... Mut niinhän se on niinku kalastuksessakin, että silloin kun sulla on haavi, niin ei tule kuin pieniä sinttejä, mutta sitten kun sulla ei ole haaveja, niin sitten tulee hirveän isoja haukia, että... Se on niinku enemmänkin luonnonlaki. Niin. Kunhan noi pupperit vähän... Silleen aika jännä kyllä. Kunhan noi pupperit vähän lauhtuu, niin sit saa taas sitä puuppia, niin saa noi kasvit kasvamaan. Joo. Mä haluun kyllä siirtää tän... marjapensaan. Joo, siirrä vaan. Mä epäilen, että pitää olla hyvässä kunnossa ennen kuin mä voin siirtää. Niin, totta. Jos meillä on sitä rotia, niin sitähän voi käyttää kans niitten pumpaamiseen. Hyvä, mut mä oon säähän säästellyt sitä rotia, kun eikö tää tarvi johonkin niihin hiilinkiluttuihin?
tarvitsee. Myös siihen booster shottiin tarvii rotia. Ja söit jotain ällöä. Näköjään. Joo, niin söin. Miks se ällöty sullekin vai? Ei kun sun hahmo sanoi, että that was kinda gross. Se huvittava. Söin pari niitä marjavellejä, jotka oli menossa jo keltaiseksi. Ja ostin tota semmosen lohipalasen, niin vois suunnitella kypsentävänsä sen. Se on yks semmonen, mitä kestä mä... aikaa. Se on semmonen, mitä mä haluun jonain päivänä tehdä ite, niin on sitä niinku paistaa kalaa ja näin. Ja siis niinku se on ihan helppoa, mut mä aina jänistän. Mä en uskalla tehdä sitä, kun mä pelkään, että mä pilaan sen kalan. Ei sitä oikein voi pilata. Onhan niissä paketeissa. Kaikin miten sitä tehdään. Mutta mä aina jänistän. No. Sitten noin vieläkin vihaisia. No on kyllä ihan kunnon kokoinen lauma. Vaikka ne onkin, on, onkin nyt ainoa lauma, joka meitä puolustaa, mutta... No, mut sinnehän kasvoi vissiin 3 vai 4 niitä uusia puupereita. Tää sun possujen hävitys on onnistunut muuten hyvin. Niitä ei oo tässä ihan vieressä enää ollut vähän aikaa. Se on tosi hyvä. Tää auttaa näköjään, kun ne talot iskee mä saaksin. Siinä meni taas läpi. Ja mä sain perunan tuolta kasvimaasta. Meillä on aika hyvin näitä kasviksia. Mä harkitsin, että mä haluan suurentaa sitä kasvimaata, mutta meillä ei ole niitä siemeniä niin paljon. Mm. Kyllä niitä tulee aina välillä paljon, mutta... Niin, no tälläkin hetkellä mulla on 3 niitä siemeniä, että kyllä niitä aina löytyy. Pissaan tuolta matkan varrelta. Noit raintrackeja voisi sit vaikka seuraavassa jaksossa tehdä lisää. Joo. Mulla tota, sateenvarjo käyttää niin paljon, siinä on näin 18%. On 13. Kuinkakohan, mitäköhän niitten tekemisen tarvii? Jos niihin meni 7, niin mä sit voin niitä käyttää niitä 7. Niin, muistaakseni niin meni 7 ja sit niitä pikskinejä. Let's see. Joo, 2 7 per sateenvarjo. Joo. Aika paljon. Tässä vaiheessa meidän seippitilanteessa. Mulla on vaan 10 tikkua. Mä saan tehtyä 1 sateenvarjon tänne arkkuun. Nyt mä en saa tehtyä toista. Miten tää yhden tänne? Eteen. Au! Au! Saako tän ölli tuli meidän peittiin? Joo. Pesukarhu. Teljas. Teljas. Todellakin. Vähän liian utelias mun maku. Niin. Koko ajan painan tota välilyönti läppäintä, kun mä yritän hypätä. Kun on pelannut katon muita pelejä, mistä se hyppää niin välilyönnistä. Aina on silleen, että ai niinhän tässä pelissä, koska hypäät. Peli vaihtuu, niin...
eteen. Se meni siihen. Istu toi. Ah, noin kurpitsat menee. Paras käyttää ne pois. Tuossa on sulle yksi terälehti, jos tarvii. Mä oon tänne arkkuun, siellä on 4 terälehteä. Siinä se pysyy, säilyy paremmin, niin mä oon siellä pitänyt niitä. Okay. Mä oon booperit siellä vihasi. Missä on meidän booperoiset? Te ei oo enää... Mä vielä vihasi. Te ei oo enää lihaa, niin eikä noita liha-annosta tehdä. Niin, ei oo kyllä. Tää ei kyllä ole saatavilla. Tää syö hedelmäsalaatte. Mitä siihen lintuan? Hei, täällä on 2 annosta täällä. Niin on. Siis siellä on ihan tarkoituksella. 4 seittiä ja 2 tikkua vai 3? 3 tikkua menis tohon lintuansaan. Ja syön myös noita siemeniä sitten. Siellä on nyt yksi annos enää siellä kaapissa. Mä otin sen toisen itselle kantaa. Mulla on 2 annosta vielä tällä hetkellä itselläni kannassa. Joo. Mä sen nyt toistaiseksi olla vielä siellä. Taas yksi siemen täältä löytyi. Se meni siihen. Ah, kohta tulee pimeätä. Niin tulee. Kannataan lähteä huitelemaan mitkä hirveän pitkälle. Ah, lintu toi taas tähän yhden siemenen. Jee. Laitatko yhden lisää puuta sinne, jos on? Thanks. Pääsin istuttamaan senkin siemenen. Kyllä. Sitten Ebi. Täs pysty muistaakseni joistain näistä tehdä niitä gunpowderia. Mä en sitä ikinä ole tutkinut. Tuolla on nyt 7 niitä... Täällä on nyt 7 niitä seittejä. Joo. Chesterin silmäkeppi on jännä, kun se mulkoilee. Niin. Pitäisi mennä taas sinne. Pitäisi mennä taas sinne hämääkylään. Mutta sitten se keppi on tosi surullinen, kun se Chester kuolee. Kun se silmä menee kiinni. Se ei enää katsele minnekään. Mä katsoa. Nyt tulee kuuma. Tuleeko? Nyt tuli kuuma, mä olin vitsi liian lähden notskaan. Vaara pyörii, jos on jo liian... Sitten alkaa olla jo kesä. Vielä ei ole se semmonen hehkuva keltainen. Ei olekaan. Mut ilmeisesti jos on liian lähellä notskia, niin sit tulee. Mä oon vieläkin vihaisin, ei sit pitäis hirveen lähellä vielä olla. Täällä on vielä jäätäkin. Meidän possuiset on saanut aikaan. Haluatko sä juosta noita hämähäkkiä luon? Jää voi juosta. Voin käydä vaikka nyt pyhältä, jos mä pääsen noitten upperien ohi.
siististi. Meneekö sä ala vai yläkautta? Ala. Tuo kummitus on niin surullinen, kun se yksikseen vaan leijailee no. Hyvä Satsi. Tää voi olla sitten tämmönen vika, tää. No, tiputa se. Kato, se kerkes. Pahalainen. Huijautta. Tähän tästä ei kuuslihan tää riittää. Kato. Mennään tota jakso varmaan kohta loppuun, niin mennään vaikka peissille sit lopettamaan. Joo. Niin sieltä sit hyvä jatkaa. Puperi, puperi, puperi. Ja aina unohtua. Täältä mä en nyt pääse, mutta tietää nyt mun peli sekos. Kylläpä se. Kylläpä se nyt on hajaantunut, että joutuu vähän mun peli sekos. Se avasi toisen pelin mulle. Tota, niinku... Mä en tiedä, klikkasinko mä siinä vahingossa tai jotain. Minkä pelin? Ai siis uudestaan saman pelin? Ei kun tota, se aukkas mulla. Mulla on toi tota... Minecraft Dungeons peli, niin se avasi sen. Okei, okay, no se ehkä se yrittää kutsua sinua peliin. Mm. En tiedä, se ei suostu. Nyt se sammu. En mä tiedä, klikkasinko mä siitä vahingosta tai jotain, mutta... Säikähin, kun yhtä alkoi sunne eeppinen pelimusiikki kuulumaan. Niin mitä tällä tapahtuu? Mä taas vähän seittejä pois ja klantit tonne ja... Se kuinka paljon niitä kläntejä? Pitää näköjään täällä alkaa ruoka-aineksiakin mennä huonoiksi. Sulla on kaksi loksuit jo. Mä ottanut jonkun toisenkin loksuitin. Ehkä sä teet vaan sen uuden jossain vaiheessa. No, mut jos me aletaan tähän nyt lopettelemaan tältä illalta. Jeps. Palaakaa mieleen pelin ääreen myöhemmin. Palataan. Moi moi.